Terve, täällä pelaajapoika ja tänään pelataan Air to Die osa 2. Elikkä viime osassa me saatiin tämä auto. Ja päästiin seuraavaan maahan. Elikkäs aloitellaan. Katsotaan. Tästä vaikka tämän piikkaa. No ihan voi vaan väistyä, kato mua. Näillä upeilla piikeillä. Bensiiniappu. Ne on ihan jees, kun saatiin. Niin. Pois tieltä. Täyttäisi, ne ei voi mennä pois tieltä. Ja just tossa. Tää oli kuitenkin osenka. Ja näillä ja tässä. Nousuritys. Me ei päästä tuonne. Mä berkki on melkein loppu. Ei nyt ihan melkein, mut. Kyllä tällä nyt enkaan pääskeä. Puum, ei toi räjähti, toi esti mun leijumista. Pois tieltä. Hetkinen, minä sanon ton toisen kerran. No ei silloin väliä. Toivottavasti me saataisiin hirveästi rahaa tästä, kun tehdään se ennätys. Kyllä 122. Jää niinku joku suu tällä. Tää oli silloin. Aika hauska. Kaikki ruumiin osat. No. Toivottavasti. Kyllä tehdä ennätty. Tällä kertaa ihan toi. Toivottavasti me saadaan uusi auto. Koska yleensä se video aina päättyy siihen, kun päästään uuteen maahan. Melkein tonni. Mulla on kyllä kunnon konsu tässä. Boom. Thank you.
Ja ennätys on meillä. Näin. Ja sitten on uutta autoa. Let's go. Noin ja totesin nytkin saadaan tonni. Kiitos. Hyvä. Otin melkein 1500. Ei. Let's go. No, tos tuli huono. Nyt ei harmi vaan tehdä ennätystä. Silti ainakin usaus saadaan. Kyllä se on asia. Uuden auton. Oi, December Dash. Tämä olisi kyllä ihan hyvä. Näihin tuihin. Nyt kun tää on tämmönen pikku näin, että täällä niinku voi vaan yhdessä nyt jos tälleen mennä. Se olisi hyvä tässä. Ja kun yleensä kun ajaa tästä, niin niin yleensä näillä lähtee jalat irti. Joo. Tätä saadaan nyt rahaa. Koska sitä mä aina kiinnit. Se olisi hauskasta, se olisi loputtomat rahat. Ja niinku vaikka R2D kakkosessa, joka on nyt jollakin appseille tai semmoitteille, niin se olisi hauska aloittaa sitä pelaan. Se on semmoista, en ole koskaan kuitenkaan testannut. Se olisi hauska. Nyt on hyvät renkaat. Se. Johtovoitto. Nakutanks. Kivat pit. Näillä lähtee kaikki pois tieltä.
enkka tuli, tai no päänauton enkka tuli just tuossa äsken. Mitäs ne ostais? Näin. Mä en malta ottaa, kun mulla on tää ja kaikki kehitykset. Tässä on kyllä jotakin eroa. Mä renkoilla näillä piikeillä, aseilla ja moottorilla. Mut joo. Let's go. Ennätys tuli tossa, mutta me mennään pidemmälle. Mä niin melkein 2000. Kyllä tää on nopeasti vedetty tällä autolla. Luulisin ainakin. Kyllähän se uusi kaksi tulee täältä siihen. Äsken bensa on riittävästi. Pikkumatkalla. Ei ihan. Vitsuun. Melkein päästiin. Veikkaisin, että ei tuu uutta enkkaa. Tätä tulee. No pakko. Ja tulihan se. Mut joo, tää video oli tässä. Tilkkaa, tykkää, kommentoikaa. Moro.